Okei, tässä on Megaruska ja nyt näytän teille miten tehdään helpon TNT-trapin. Te tarvitsette siihen sandy, TNT-pressure-plate ja vettä. Laitetaan sen 4 niinku väliin tälleen. Ei oo väli oikeastaan kuin hyvä. Mut niin ei sillä oo väliä. Laitatte pohjalle vettä. Sitten laitatte TNTtä tähän. Sandy tälle ja sit pressure-plate tohon. Ja noin. Ja nyt kun tähän astuu joku, niin ei tää kuole ihan kokonaan, vaan kun nyt tippuu. Oho. Ja siihen tulee tällä ihan hemmetin iso reikä. Mut joo, tykätkää ja subatkaa jos toimii ja se oli tässä. Se on moro.